Joo, taas löytyy nyt Ilta-Sanomista tämmönen aika erikoinen aihe. Nimittäin tällä pojalla on 15 sormea ja 16 varvasta. Ja tämä on päivitetty pari päivää sitten. Kiinalaismedia kertoi tiistaina pikkupojan oudoista epämuodostumista. Shenyangissa Liaoningin maakunnassa kirurgit valmistautuivat poistamaan 6-vuotiaalta pojalta ylimääräiset sormet ja varpaat. Poika, jonka nimeä ei kerrottu, syntyi raporttiin mukaan 15 sormisena ja 16 varpaisena. Asiantuntijat pitävät syynä geenimutaatiota. Joo, olisi se kyllä aika jännää, tai niin kuin silleen vähän erikoista, jos olisi itselläänkin tolleen. Olisi, että toivottavasti tuolla pojalla nyt leikkaus sujuisi niin hyvin, että selviäisi siitä. Niin löytyypä nyt tosiaan aihe taas, että Ilta-Sanomista.